Kamera käy. Hei, tervetuloa Tampereelle. Täällä ollaan keskustorilla auringonpaisteessa ja tänään on päivän kakkarapäivä, venäläisen kulttuurin päivä, Dzień Ramaszki. Meillä on kello 14 eteenpäin puolen tunnin välein mahtavaa ohjelmaa. Täältä löytyy kansansävelmiä, täältä löytyy rockia, trupaduureja, bilemusaa, teknoa ja illan päätteeksi aivan upea Pietarin ikoni Terem Quartet-yhtye, joka saapuu suoraan Lontoosta isoilta festivaaleilta palatakseen sitten 10. päivä elokuuta jälleen olympiakisoihin esiintymään. Mahtava päivä tulossa!